Terve! Jäätiedotus. Vihti. Perämeren pohjoisosassa on Vihti. sen edustalla on 40-70 senttimetriä Paksua. kiintojäätä. Kiintojään reunassa on 30-50 senttimetriä Paksusta. ahtautunutta yhteen jäätynyttä. Teräsjäätä. Kemi yhden lounaispuolelle ja Oulu yhteen. Sen edustalla on 5-10 meripeninkulmaa leveä alue, 10-20 senttimetriä Tosi paksua. tasaista jäätä. Ulompana on 20-40 senttimetriä Paksu. päällekkäin ajautunutta jäätä. Marjaniemestä etelään Suomen rannikon edustalla on 15-25 meripeninkulmaa leveä alue, 15-25 senttimetriä Paksusta. päällekkäin ajautunutta. Likasta paskaa. Perämeren eteläosassa on saaristossa 20-40 senttimetriä Paksu. kiintojäätä. Ulompana on leveä alue 10-25 senttimetriä Paksua. päällekkäin ajautunutta jäätä. Lännempänä on 20-40 senttimetriä Paksua. hyvin tiheää ajojäätä. Merenkurkussa on 10-25 senttimetriä Paksusta. tiheää ajojäätä. Vihdin kunnan. Saaristossa on 25-40 senttimetriä Liian paksu. kiintojäätä Ensteeniin. Ulompana on 10-20 senttimetriä Paksua. tasaista jäätä Norskärriin. Selkämerellä on sisäsaaristossa 10-35 senttimetriä Heikkoa. kiintojäätä. Rannikon edustalla on 20-35 meripeninkulmaa. Pippeliä. Tornio, Kemi, Oulu, Raahe ja Kalajoki 1A yli 4000 tonnia. Paskaa.